Me ei ikinä kerta sinne pimeää. Kerretaan mennessä niin kanssa näyttää, ettei tule pimeää yhtään. Mistä mä oon mennyt silmässä? Tuolla on lako, mennään sinne suojaan. Onpa myrsky. No mitä me nyt sit tehdään? Jätetään. Mulla on kylmä. No, mä lähettiin polttopuita tonne luotioon, missä lämmin. Puita. Hei kaverit, mä löysin paljon puita, tulkaa auttamaan. Mistäkään se Pekka oikein on? Siitä ei tullut mitään pitkää aikaa. Tulkaa auttamaan jo! No mennään auttaa. Mutta se metsä on niin pelottava paikka. No kokoa nyt itses, Klaus. No. Se ei oo niin pelottava. Okei. Pekka! Minne hän katosi? En tiedä. Hän tappoi Pekan. Odotetaan Pekka etsitään hän nyt sitten. Okei. Jätään rauhassa, kaveri. Mennään nyt etsiä se Pekan murhaaja. Joo. Mä ainakin haluan kostaa sen. Ei, mä haluan jäädä tänne. No jos tää nyt tekee nuotiota ja vahtimaan tavaroita, me lähdetään. Okei. Onpas täällä kuuma. Tarvitsen ottaa takin pois. Se Klaus on aina nuotion pisteen. Toivotaan niin. Klaus! Klaus! Missä sä oot? Klaus! Pekka, mitä sulla on tapahtunut? No Pekka. Ei se voi olla, me hautasimme hänet itse. No, me tarkistaa hauta. Se on tyhjä! Häh? No, haudataanko me sitten Pekka uudestaan? Emme voi. Mistä me tietää, ettei se herää uudesta henkiin? Meidän täytyy tappaa hänen henkien herättäjänsä. No missä me sen nyt löydetään? Se kuuli tuolta! Mennään katsomaan! Okei. Tuolla! Tapataan se! Ilfo, minne sä jäit? Tuu nyt, meillä on kiire. Ei!
Ei, Markus, herää! Sinä et voi olla kuollut! Herää! Mä tapasin shamanin kaveritteni puolesta. Nyt se saa kyllä maksaa teoistaan. Se shamanihan hallitsee luontoakin. Shamani, nyt sinä kuolet. Tapasin nyt kaveritteni puolesta. Sinulla ei ole nyt zombeja apuna, joten olet tuhoon tuomittu. Aika kuolla, shamani! Kuole! Siitä sait!